Kaikki valmiina, ei muuta kuin ajokamat päälle, pyörä alle ja suuntana. Esti, päivä sinne perkeleesti. Onko Viron kirja sanatan? Esti, sinne tahdon vain. Esti, päivä sinne perkeleesti. Esti, on my mind. Moro! Ajoneuvolippu. Jes, ja sitten tänne päin. Tutustua Viron länsiosiin, eli tietysti autolla Helsingistä Tallinna. Ja lähdetään saman tien pienimmille teille, eli pyydetään pitkästi tuota jokea pitkin ja rannikolle. Keilan vesiputoukset, Pakrin majakka, Leidison kansallispuisto kiertäen. Päädytään pikkuhiljaa Haapasalon kautta Rohukula. Kun matkan loppu jo läheni, meni taalat ja ruplat väheni, ja Siimaassa kävi nyt listoja sorvata. No eikä ne minua teurasta, vaikka olekaan SN-seurasta, mutta tukka hävisi, pääsi korvataan. Esti, päivä sinne perkeleesti. Onko Viron kirja sanatana? Esti, sinne tahdon vain. Esti, päivä sinne perkeleesti. Esti, on my mind. Byrokraatit teksteistä tappelsiin, kun taustoja nauhoitti appelsiin. Minä tein niille riimit, ne maksoi, mitä pyys. Heltermaahan, eli Hiunmaan satama. Kassarissa yötä täällä suurin piirtein, ja seuraavana päivänä aamulla lähdetään tutkimaan Hiilenmaan majakoita ja pieniä teitä. Pääsääntöisesti rannikkoa myötäilen, käydään melkein joka paikka katsomassa. Kunnes päädytään tänne Soruun, josta illalla yksi, ei muistaakseni kaksi lauttaa per päivä, mutta tämä iltalautta Triigistä Soruun. Se on kans vähän päälle tunti.
Välillä luonnollisesti pitää tankata sekä pyörä että myös kuski. Bensasta Hiidenmaalla ei ole pula, eikä myöskään hienoista ruokapaikoista. Lämmin suositus menee Ungru-ravintolalla, joka sijaitsee Suursadamassa ja tarjoilee paikallisia hienoja makunystyryitä kutkuttavia ruokia. Viron toiseksi suurin saari tunnetaan etenkin historiallisista majakoista ja koskemattomasta luonnosta. Molempiin voit kyllä jotenkuten tutustua myös asfalttipyörällä. Mutta kunnon seikkailupyörä tuo paljon vapautta ja pääset paikkoihin, joihin perusbussituristille ei ole mitään mahkua. Kärdlä on saaren ainoa kaupunki. 3000 asukasta ei ole paljon, mutta nähtävä riittää. Siellä voi käydä kahvilla tankkaamassa, syömässä. Ilman muuta poiketkaa matkalla. Hiidenmaan pohjoiskärjessä sijaitseva Tahkunan majakka valmistui 1875. Se on 43 metriä korkea ja huipulle pääsee jyrkiä rappusia pitkin katsomaan mahtavia maisemia. Kyllä se kannattaa. Niin otetaan 3 lippu vai? Joo, 3. 3, kiitos. Ehkä se ymmärtää vaan venäjä. Tribiljeta, pasalusta. Aattamiste. Wow. Kumpi on parempi, prätkä vai toi sitten? Kyllä me täällä jatketaan. Walks barely down the street with a sweet boy down low. Ain't no sound but the sound of his feet. Machine guns ready to go. Are you ready? Hey, are you ready for this? Are you hanging on the edge of your seat? Out of the doorway, the bullets. Miljööltä erityisen mielenkiintoinen majapaikka löytyy Körgessaaresta. Viinakök, viinapolttimo 1800-luvulta, mutta viimeiset parikymmentä vuotta se on toiminut ainakin hostellina. Suomalaisomisteinen paikka, kertokaa Tapsalle Danilta terveisiä, jos siellä käytte. Kivenheiton päässä Viinakökistä on myös ehkä saaren suosituin nähtävyys, Köpyn majakka. Majakan historia ulottuu 500 vuoden taa, jolloin voimakasta merimerkkiä tarvitsi ennen kaikkea Hansaliitto. Kauppiaat valittivat laivojen katoamista Itämerellä. Rakentaminen aloitettiin 1504 ja paikaksi valikoitui Hiidenmaan korkein kohta, 68 metriä korkea tornimäki. Sodat, rutto ja nälkävuodet jarruttivat rakennustöitä, mutta vuoteen 1531 mennessä oli kivitorni jo suurin piirtein pystyssä. Majakka on edelleenkin toiminnassa, mikä tekee sitä maailman kolmanneksi vanhimman toiminnassa olevan majakan. Eli saarelta löytyy myös monenlaisia käyntikohteita, jos sellainen kiinnostaa. Kuulen jo kuitenkin tässä vaiheessa, miten katsoja huokaisee, että ajamaahan tänne tultiin. Palataan siis takaisin pääasiaan, eli moottoripyöräilyyn. Erittäin pieniä, mutta kuitenkin virallisia teitä pitkin saavuttiin iltapäivällä Uudenmaissa Sorun satamaan, josta noin tunnin lauttamatka Triigiin Saarenmaan puolelle. Saarenmaan puolella ajettiin suoraan majapaikka Laukuun pikkukylässä, mukava majatalo. Ja mentiin tietysti suoraan nukkumaan, kun huomenna on taas uusi ajopäivä.
Saarenmaan puolella seurattiin pitkälti Trans-Euro-trailin reitti, jotka kuitenkin muokattu isoimmille adventure-pyörille. Käytiin katsomassa Pangan kalliot, Undvan kalliot, Sorven majakka ynnä muita pieniä nähtävyyksiä, mutta loppujen lopuksi tämä päivä oli pyhitetty moottoripyöräilylle vaihtelevissa olosuhteissa. Ja tässä vaiheessa huomaa eron suomalaisten ja virolaisten metsäteiden välillä. Suomessa tällaiset umpeen kasvaneet tiet ovat useimmiten yksityisiä tai hylättyjä, vievät umpikujaa, mutta Virossa näitä on paljon, ne on merkattu karttaan, niitä saa ajella. Vaihtelee tosi paljon, on vesistöylityksiä, on pehmeätä hiekka, on kovapohjaista soraa, on teknistä ajoa, kaikkea maan ja taivaan väliltä, eli seikkailun motoristin mieli lepää. Mutta helppoja nämä reitit eivät ole etenkin painavalla adventure-pyörällä, joten kannattaa olla kokemusta ja joku hyvä kaveri, joka tarvittaessa antaa pikkasen työntöapua, ettei tuu äitiä ikävä täällä keskellä metsää. Eikö se ollut aika hauska tie? Maisemien suhteen mielestäni saarien parasta antia ovat juuri nämä rantaviiva nuolevat pikkubaanat. Ne on usein aika pehmeitä, siinä voi olla pikkasen upposoraa, hiekkaa jopa, mutta tasasta kaasua eteenpäin, niin hyvillä renkailla pyörä vie kyllä suvereenisti eteenpäin. Muutaman pakollisen koukun jälkeen päädyttiin saaren eteläisempään pisteeseen katsomaan Sorveen majakka. Ja sitten siitä monelle tuttuun kylpyläkaupunkiin ja Saarenmaan suurimpaan sitiin, Kuressaaren. Siellä on kiva Porealtassa vähän leputella pitkän ajopäivän jälkeen. Ja oli kiva nähdä muitakin ihmisiä. Hiidenmaa ja loput Saarenmaasta on aika asumattomia ja koskemattomia, niin Kuressaari kihisee elämään. Viimeiselle ajopäivälle varattiin myös hieman kulttuurellia ohjelmaa. Käytiin aamusta katsomassa Kaalin kraatturi, joka muodostui meteoriittiin törmättyä maahan noin 4000 vuotta sitten. Pöyden kirkko on taas puolesta Baltian vanhimpia säilyneitä kivikirkkoja. Livonian ritarikunta rakennetti sen joskus 1200-luvulla. Huomatte varmaan, että kirkon torni on halennut kahtia ja korjattu jälkeenpäin. 1940 vuonna siihen iski salama ja syttyi tulipalo, jonka seurauksena kirkko kärsi aika pahoja vaurioita. Nyt se on kunnostettu, tai ainakin projekti on käynnissä. Käykää poikkeamassa jättämässä pienen euron. Ei kaukana pöydestä on myös Maasilinna, jonka rakennutti sama Livonian ritarikunta. Saarenmaalta siirryttiin siltaa pitkin pikku Muhusaarelle ja jo pian oltiin Kuivastun satamassa, josta enää puolen tunnin laivamatka ja ollaan Manner-Virossa. In 5 minutes we will be arriving at Virtsu.
We kindly ask all passengers with any type of transport to go to their vehicles and prepare for departure. Koko matkamme ajan jatkunut hellekeli muuttui hetkiksi ja saimme ensimmäiset sadekuurot niskaan. Mutta niin tai näin päädyttiin aurinkon saattelemana Sakuun. Yötä vietettiin Sakuun oluttehtaan perustajan vanhassa kartanossa, makea paikka. Ja tehdas on aivan vieressä, sieltä saa tuore puristettua bisseä matkan päätteeksi. Perinteisesti matka päättyy Superalkon eteen, eli käydään Juhannus Simaa hakemassa täältä. Kaikki hyvä päättyy aikana ja niin myös päättyi tää lyhyt reissu. 5 päivä oltiin Viron saaristossa, noin 1200 kilometriä makeita vaihtelevia teitä. Ja nyt on hyvä lähteä kotiin suunnittelemaan uusia seikkailuja. Ei muuta kuin ajelkaa varovasti ja törmätään jossain päin maailma. Kiitoksia katselusta.